What's that smell? It's blood. Fucking sick! Arvasin. Nailed it. Arvasin, että joku ajoittaa sen just siihen, kun rupean puhumaan. Vai mitä? Sorcery ei petä. Ei. Sorcery with snipes. With the Wesley Snipes. Ihan väärät ruudut. Mulla on vähän ihan väärät ruudut täällä. Jesus Christ. Jesus Christ. Nyt se näyttää taas Mika Niininen tuossa nimenä. Tää on oikein tiedä, mistä helvetissä toi oikein repii tuon. Sehän on vaan doksa tässä. Joo, no valitettavasti onneksi mun nimi ei ollut tiedossa tätä ennen just. Joo, kuka ei tiennyt sun? Never heard. Tää pari täppää volumeen lisää. Oho, ei noin paljon. Tuo oli enemmän kuin pari täppää. Jep, jep. Episode 2. Indeed. Joo. Niin mä oon kuullut. What? Friendly fire on. Oh yeah. Even death may die. In these strange eons. Huh? You're going to need a bigger boat. Samantien aloitetaan Jaws-referenssillä. Kun on jossain tuo vedessä noin kaikki persereet. Ei vielä. Se oli hienosti täsmä nuketettu. Ai niin, mun pitää yks juttu, mun pitää laittaa itelleni tota... Saanko sen laitettu ihan vaan niinku dynamiittinappulaa suoraan? On se numero 6. Häh? Kuutosellahan se suoraan saa aina ne dynamiitti. Pitäis mä laitan sen hiireen myös tuolta. Kaivaa se käyttöön. Abadadidibadabadie. Wap. Niin ne huutelee vaan. Kuroks kruo! Habada! I need a key. No. Mulla ei oo kuteja. Like none. No bullets. Ei se mitään, nyt mulla on few bullets. Ja 15. Ei ihan riitä. You too. You. God damn it. Taktinen vetäytyminen. Mä voin mennä tonnekaan, satana, kun se oikein. Aha. I'll be back. Niin, tosta ei saa kutea. Se oli itse asiassa numero kutonen, mutta se on vaan weapon slot 7, koska nolla on kans yks. Eipä se nyt koiteta Dicetikin päteä siellä. Komral oli ihan oikees. Komral olisi pelannut tätä helvetisti. Koitin olla sniikkiä mennä tätä alakautta, mut... se on hyvä, et ne tappaa itteensä nyt. Mä... Yks kuolema kerrallani... Vähennän näitä, kun nää tappaa itteensä täällä.
die, monster. You don't belong in this world. Voisin hoitaa V-stä. Kill beastit. Locked. Locked. Clocked. Saanko nyt tuon avain? Se. Ja tietysti tää on taas tämmönen perus niinku tota taistelun jälkeen toteutettu, että siellä on tota kansakivuotoa. Niin, mitä sä sillä nyt taistelun aikana tekit? Mä tiiä, vissi mitä. Maranax. Maranax, aks, blibli. Ai, kato, mä saatiin tuli tää spreikään. Nice. Tämähänkin puras mua, niin mun rupesin ihan kännis pyörittää. That's bad. Butternax and spear. Locked. Butter... Mitä? Buttercox and... Butternax. And spearbox. Voi vit... Kerkileehän mä ainakin oikeesti. This door is jammerino superino. Locked. Bla bli bla blu bla. Grindaan hyvin täältä tässä breakan heikkoa. Aina kun se respawnaa, niin kerää sen takas. Fuck. Kunnes toista vaan tommonen niinku siis perus... Ei, ei ollut perus kultista. Kultista tulee ja murhaa. That's what kultists do. Why, Kolmar, why? Mä näen jotakin mustaa ja harmata. Why, Kolmar, why? Mä jäi 1 HP. Mulla on 20. Mulle jäi 1 HP ja sit mä sain tosta pari essenseä. Sillä sekunnilla mulla oli 1 HP. At the scene of the crime. The scene of the mime. Se tuo rotta kuole. Kuinka monta dynamiittia pitää heittää? I need a key. I need a key. Roll the dynamite. Ja jos meet vaan kyykkyä tökkäät sitä. Sitten mä menen tuonne pieni satana jonkkaan ja kalat syömät kuolioiksi. Everything is made of stupid and sucks. Just sinne. Älä tapa mua. Please, Kolmar. Älä dynamiitti. Please, Mar. Kalojen on kutut monsterit. Fish people. Fish people. I can't believe I survived. Paitsi kautta mä hukun. Mä oon pinnallani etu. Piti nopeesti nousta. More fishies. Noniin, mä selviän noista niinku siis tulhomonstareista sun muista, mut sit kalat tulee se on kivekset. Tasaneen mei kyllä niinku siis kyllä. Nallekarkit taas tässä operaatiossa. Oliko se mitään mielenkiintoista näin sen alhaalla? Avain. Javain.
kuljettiin. Avain, jolloin me saadaan käännettyä tää laiva, että tää laiva räjää. Amazing. Hei, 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 hei. Kolmaro vaan räjähtelee täällä keskellä. Mä poistin zombin keskuudesta. Well done. Täällä. Mä taisin räjäyttää sen, niin kun, siis mä en varmistanut edes missä sä oot. Mä räjäytin sen. Ei ollut huoli. Oli vähän semmonen fiilis, että kohta tulee semmonen, tai niinku syvä hiljaisuus tulee vaan sen Discordissa. Miksi teit? Ja jos olisi kamera päällä, niin näkyisi, kun minä katson suoramaa. Että... niin, miksei mä laittu sitä kameraa päälle? Mä en tiedä. Oisit sanonu. Oisit sä sanonut? En mä muista tommosia. Pieniä yksityiskohtia. Ah, paljon näppärämpää voi jatkaa suoraan tästä, eikä tarvii yks kerrallaan on aktivoinut noita. I need a key. Kolmaro vaan oikeesti tosi ujoa, ei se haluu paljastaa itteensä. Joo. Se on tarkoitus on muistaakseni, että tulee eka kertaa ne läskit. Se on possible. Ne on heikkyä tulella. Niinku kaikki läskit. Sinähän sen tiedät. Mulla on flerka, niin se on 71 ammusta. Run! Vähän se. Läskipoika tuli. Fat boy. Aika helposti hoidettu. Ehkä Kolmor oli vähän sitä jo. Ehkä se oli jo muutama flairgunin. Ja tuon logiikkaa bloodiin. Okei, ymmärrän mihin välillä toi karko oli oikein häviä. Siinä ei ennen kuin tonne Skyboxin yläpuolella ääni vaan. Tähän ei tapahdu. No joo. Molemmat koittaa muutella samaan aikaan niitä. Suomeksi sanottuna ne on vain vähän tyhmiä. Mä oon siis tässä tää haulikko on kyllä siis 10/10. MVP. Se tuntuu hyvältä käyttää. Sitteko te? They cannot. Refused. The future refused to change. The cargo refused to die. Tuossa on mikkiä vain. Skulki. Needed. Tää on aika pelottavaa nyt, kun me vedetään tämmöisessä pienessä käytävissä täällä. Jos saa vaan, me juostaan toisemme vastaan. Tapahtuu kauheuksia. I need a key. Mä en löydetty vielä yhtäkään avainta tällainen. Tää on helvetisti vaan vittuja ovia.
Sä oot käynyt tänne, hän on muunut. Siitä sen tunnistaa. I need a key. Siitä, että joku hokee täällä, I need a key. I need a key. Rangers in the night. I need a hero. Not me. Sillä on läskipoika vielä. Ja yksi dynamiitti. Yes. Vai oliko se sinua? It was me. I'm in here. Please don't kill me. Joo, en mä. Mulla oli 8 HP:ta. Please don't kill me. Nyt mulla on 100. Mulla oli 8. Kaa. Tuo kultista ja... Kulti boys behind the window. Move over elf of on the shelf. There's a cultist on the window. Haaaaaa. Oli väärä aika, minkälä se kurkistaa ikkunasta. Olet slämää. Otin. Ihan sama mitä mitä tää koittaa tehdä, niin me silti. I need a key. On nyt saa sabotoimaan toisiamme. I need a key. Meidän pitäis selkeästi pelata jotain. Vihdoinkin pelata sitä SWAT 4, niin saatais meidän teamwork toimimaan paremmin. It takes two. It takes two uudestaan, niin saadaan parempi teamwork. Mä tiedän parantiks It takes two meidän teamwork. Ei, meillä oli paljon parempi ennen kuin tätä. Ennen tätä shakki-episodia. I need a key. Pääsitkö sä tonne vessaan tänne? En vielä. Se avain tuli täältä sisältä. Tai sinne tiputti sen tossa. I need a key. Perseereet. Ja toisessa huoneessa on voodoo. Voodoo ja voodoo. That you do so well. Kävit sä tsekkaa ne vessat se on. Joo. Toisessa on reitti alaspäin. Who do your voodoosta puheen ollen, niin milloin me striimataan Dead Islandia? Mulla on PC:llä se, joo. Niin, joo. Vissiin mullakin. Mä oletan, että mulla on Dead Islandia kyllä. Mistäkin tiiä. Voodoo. Meidän pitää mennä sen vessan kautta. Täällä vessassa. Kävin tuuttamassa lisää itemeitä. Itkä mä menetän sitä, kun mulla on taas 40 HP tai kuolen automaattisesti. Höpö, tuossa on life seed. Tuuppa tänne vessaan. Mä oon täällä vessassa. Takans. Tuossa on missä tuo avain. Siinä on life seed sen takana. Kasvain sanoi ja kaaleboi vain. Paskassa uittinen uiskentelu oli näköjään kipuliasta. No ei se nyt kai niinku siis yleisesti. Se ei oo ehkä terveintä. Tää saa hän tämmönen. Vähän avoimia haavoja. Vakaa! Heillä oli juttuja. Mikä voisi mennä virheen? Sisälle konkkari laulaa. Tuo on hyvän näköinen tuo hyppy roneen. Mhm. Why would you do this, Colm? Kelemar. You just killed a man. You need a hero? I'm not a hero. Kolmarti antihero. Dagger. Tulee hyvä vertiko tossa välissä.
Good guy, bad guy. I'm the guy with the gun. Näet sä käydä kaikki Kelbin lainit läpi tässä? En mä. Mä yritin vaikka muistaa mielestä, että mikä oli näistä se. Hei, saman verran frageja. Eikä edes kuoltu hirveän montaa kertaa. Se on jotain niinku positiivista tässä näin kuin ei. Mä ootin, että sieltä tulee, että nyt on jotain pielis. Jotain positiivista, kun ei joudu vetää talikkoa aloitukselle joka ikistä levelejä. Ehkä enimmäkseen se on kyllä noin, sun armorit tulee myös seuraavaan leveliin. Tää heittää vähän dynamiittia sun. Vituu vihollista heittää vastapalloa just sun vuosta. Kukaan haassa. Sansa pihessä. Sons of Beeswax. That's gonna suck. Toi hyvä toi, aina välillä toi kieli alkaa nauraa. Oi serbi! Mä menen hyvistä. Eikö ole tehnyt jumalauta tulla alas? Mä saan tehdä papeikkoja. Kuole! Kuolin itse. Tämä on perseestä. Mä en oikein vittunut flareja käyttää, koska pieni laki tekee sen, että se tulee jäljessä. Se juoksit sen itse kiinni. Niin, tai siis flare, kun suihkutin heti. Spray. Timo osaa puhua. Timo tappaa vihollisia. Älä tapo mua. Tapoit mut. Mua tappoi sinut. Tapoit mut kuitenkin. Mä nimenomaan pyysin, että älä tapa mua. But you decided to do it anyway. You hear Hedges rustling nearby. Kuinka monta kertaa se meillä on oikein panon? All the buttons. Stop it. Tuo pieni laki tekee sen, että se välillä käy Mä oon aika varma, että sä vaan painoit sitä samaa nappulaa joku 7. I need a key. Voi olla. Koko aika vaan vaihtui täällä tää layout. Ja mä vaan halusin antaa sulle vähän semmoista. Jees, mä tarvin lisää vaikeusastetta bloodiin. Ehdottomasti. Please don't kill me, Mark. Mitä mä just sanoin? Et sä kyllä tappanut mua tällä kertaa. Not from a lack of trying. Wow, en ole käyttäen tuota, kun sä oot lähettyvillä. Tehän toi voodoo toimii. Jos sillä ei ole ketään näkyvillä, niin se satuttaa sua. Niin, mutta täs me ollaan vaan toistemme lähettyvillä. Täs mua. That's bad. Ja vice versa, siksi mä sanoin, että mä en ala käyttää sitä, kun sä oot lähettyvillä. I need a key. Please don't. Ja me te kuda stop. I need a key. Siellä oli kii, mutta mikä kii ja mihin? House kii. What kii and where? Remote detonators. I need a key. It's not, yeah. That's not it. Haluatko sä hypätä mun päältä tonne muu, ei kun se on vaan skippi. Ei kannata. Lähtee henki. Mikä helvetin avain se nyt sit oli? Täällä. Tässä me nyt mennä taas. Mä sanon tää täällä. Niin, tässä kertoo ja helvetistä.
mikä on tämä A? Ai se kato siinäkin oli. Mä katson nyt se oli vaan niinku siis... Se ei mitään hyvää sanottavaa. Se ei mitään hyvää sanottavaa, niin ihan sanottavaa. Pitkän matkan lykkiä. Ota sitten se näkymättömyys sun takka. Well, I did. Wreck nerds. Voitte liittää seuraan, Mar. Mitä toi gargoyle vasta niinku tilttasi? Äläkää mummoa. koitin ennakoida vielä tossa silleen. Tulhu monster. Nyt mä en uskalla mennä sinne, kun Kolmar meni sinne. Parempi antaa sen vaan niinku ihan ite. Räiskiminen loppuni. Noniin, ja taas. Guns kimbo. Nothing to kill. Hämähäkkiä. Not really my idea of a good time. Liekin heitin toimii aina. Se on kyllä totta. Saa aina dynamiitti Kolmarin perään ja let god sottamaat. Haulikko anna Mikaan suuntaan, ettei haulikko sortimaa. Laskankin aseet. Täällä on 3 fat bastardia ja... Onks sulla playeri? I need a key. I do not. Handle it! Mun pitäis pelaa tätä niinku RTS, mä menisin vaan täällä, sit mä kommentellisin Kolmaria vaan tekemään asioita. Ja se eroaa normaalista. Click. Clip. Left click. Left click enemy. Se ei eroa normaalista, meillä on 42-45 nää fragit tässä vaiheessa. Shut your gemmy hole. Haluatko sä muuten life seedin? Se on varmaan sitten respawnin tuosta. Se on mikään huono. Siellä missä oli se uima-allas, niin hyppää siitä lauvalta niin sinne veteen. On täällä. I'm busy. Ammu 2 flareja vaan. Ammu flareja. Tätä on voodoota, you do. Ei oo voodoota. Ei oo stack. Päätit sytti itsesi vielä laittaa siihen puuhun. It's fine. Tranquilo. Täällä mukaan alhaalla. Joo. Kuolta. Aki, aaaaaa. No mä käyn juuesta. Tosis. Aukki. Wap! I see nothing. Mä oon kiskyyn. Viimme sit mentiin.
Skolmar koittaa jäätä tää muuta. Höpö, mä hankkiin meille avaimen. Kiitos. Vittu! Kun tuossa on tommonen poreamma alle, niin Poreamma. Siellä oli, mä kävin hakeessa avaimen kyllä. No sit me päästään siinä Summeri Meississä eteenpäin taas. Ai niin. Mä kerkesin jo unohtaa sen olemassa olon taasesti. If you have to remind me. God damn corn maze. Tämän pelin musiikeista. God damn corn maze. Mä hypin. Mä tapata itteni tätä menoa, jos mä hypin liikaa. No älä hypi. You coming? Yes, I am. Sillä on haamu ikkunassa. Nee. Selkeästi. 4645. Aika tasasta niinku siis kuitenkin loppupeleissä. Come out, wherever you are. Varovasti. Meni vähän yli. Tengo käyttää meidän etulyöntiasema ja sä hyppäät mun pään päältä tonne yläpuolelle. I have the high ground, zombies. Yes, mä tiipaan saman tien. You had the high ground. Here's Johnny. Here's Johnny. Well, I can't believe this. Kolmar on anti-fantas. Mä halusin vaan, että meitä ei haastata oikeuteen. Mä oon aika varma, että sä olisit Mr. President sen karkoili. Mä en sanonut yhtään vahinkoa. Okei, okay, no. Sitten se vaan hävisi mun player. Player hävisi jonnekin strategisesti. Ja nyt se karkoili tuli takas for revenge. For revenger. Metal Gargoyle Revengeance. Siin se hyppi vähän. Hyppi kyllä ei mitään muutakaan vaan. Äyli. Oho, hyviä. Auto emmi lähti hakee sua sieltä. Tuo karkoilee niinku virallisesti jo olemassa, kun sanoin. Se vie. Auto ei lähti hakee sua.
se gargoyle. Gargoyle. Siellä on toinen gargoyle vielä tuon ylhäällä. Liittyä seuraavia. Perkele, missä on mun kaikki pitkän matkan asentasu? What happened to my weapons? Kolmarilla on jotain napamlautsumeliksi muuta, ja meikäläisellä on pelkki erilaisia dynamiitteita. Oli flare guni. Ja erilaisia dynamiitteja. What did you do that? Olitko se kenties sinä taas? Nope. I need a key. Pääsin sinne ylös, kun siellä oli avain. Obviously. Mä vaan kuulin räjäyksiä ja sä kuulit. Niin mä tiedän, mä hyppäsin sinne ylös ja sit joku räjäytti, mutta mä olin aika varma, että soit sinne. Mulla ei ollut just cannot confirm or deny. Eikö se olisi silloin kääntynyt katsomaan mua? Joo, mutta kato, kun sä olit siellä yläpuolella se kippassa. Karudoks. Aina mua syyty. Ihan suusta. Maranaksen firvoks! Jip. Mä oon enemmän hämmistäni tässä kanssa, minkä takia toi kuitenkin ei osu. Build engine. Had some good ass build junk right there. Nopeella vielä, kun sulla katsoin, että salit siellä toisella puolella, mutta... Kultista perseen. Mitä eroa on kolmalla ja kultista perseen? Ei ole. Niillä loppumattomat dynamiitit. Vai ei? Why does it have to be spiders? I fucking hate spiders. I hate ghosts. Mä sanon, että kummituksi tapettu kuitenkaan. Aini silloin vastakin muuttuu. Just kun ne on lyömässä, niin on näitä haulikolla. I would love to. Mulla ei taas vaihteeksi oo haulikolla. Hirvee 1v1 Elden Ring taistelu menossa täällä tämän kanssa. Se on paljon asia. Aiotte saa paikallinen 5 tomea, jos ne kaikki aukasee, niin sit myös päästään salariin. Tässä salaritason persistä. Oh god, oh god, oh lol. Kuoli.
aika pitkä. Voi yrittänyt olla tekemättä sitä. Aika laaja, laaja leveli tää. Täällä meleettää seinää. Missä levelissä täällä oli nyt minikeilöpää? Oli tosa. Kolmas episodissa tässä on. En muista sen tarkemmin, vaan että niitä on olemassa, mutta missä niitä on olemassa. En muista, että se oli kuin linna. Ja oikeesti, kuka täällä meleettää seinään niinku se siis? A lot of fat boys down there. Oh, yes. Sulla räjähdys tappo mut. Vähänkään miettiin. Taisin heittää se pari tota proximity. No mitäs. Mut just sillä hetkellä, kun sä kommentoit siitä, niin se oli kyllä... En just räjäytely yhtään mitään. Joo, et sä käyttit liekin heitintä ja se osuu muhun ja mä lähtin perääntymään ja sitten mä osuin miinaan ja... Kuulostaa enemmän huonolta tuurilta kuin siitä, että se on sun mekänsä hyvä. Tämä huonon tuurin nimi on Mika. I need a key. Toki vaatii avain. Joka paikka vaatii avain. Ja joku melettää se seinää täällä. What the hell is going on? Se on täällä. Keittiössä näkyy jonkinlaiset murhapileet menossa. Sielläkin ne menettää sen. Peto. Noniin.
siinä oli siviili päässyt tommoselle korkealle tasolle ja zombi yritti tappaa sen. Mä oon kiinnittäin, kun koko ajan kuuluu hirveän hakkaamista siellä, mutta niinku mitään ei ole. I need a key, I need a key. I found a key. Liekki avain on siellä aulas, mut mulla on sisällä. Sen daggerin, dagger kiin täältä. Liekki avain on aulassa, sen vastaan tulo. Korneri. Reitti mitä kautta mä tulin tänne kiinni. Am I stuck? Yes. That fucking sucks. Mä oon valmistautunut pelaamaan tätä musta. Miten täältä pääsee pois? I need a key. Muuta kuin kermit sudoku. Aja. I need a key. I can't leave. Vastat kolmalla. Joudut vetämään niin kuin loppupeliin ilman mua. Mä löyvän sut nimeltomaksi. I need a key. Tuossa on. Ah, ei siinä. Ei siinä ollu ees mitään seinää siinä mun etsiin, oli näkymätön seinä. Are you saying you're dumbass? Nope, absolutely not. I am saying no such thing. I need a key. Mä ravoin, perkele! Mä löysin sen oikean avaimen, mutta mulla on täällä gargoyle party. Löytän nyt niinku daggeri. Ovee. Sip. Mä muut. Kiitos tästä kryptisestä vastauksesta. Käytännössä niinku malin jumissa niinku siis tuolla pienessä huoneessa ja sit kolmar veti koko leveli läpi. Hei! Hei! Mä olin heittämässä tota dynamiittia just siinä vaiheessa, kun sä vedit sen viime levelin läpi. Ja nyt se sit niinku lens täällä. Todella näppärää. Tos on tyylikäs, mutta molemmat tos kuoltu tohon noin. Oi se. Welcome to... Not so fun. Bullshit and pally. Ei muuten taso mee. Ei vittu. Jep, se on kyllä koko se alakerto täys. Lord Hitscannerit vedessä. Voisi olla parempaa. Kun sä olit jumissa, niin mä tappelin tota... ykköstason pomoa vastaan. Ei. Talikko käessä mä voin sen... Makaa siinä sen eessä ja hakkaa sitä talikolla munille. Niinku real sankari taas.
Jos se toimii, se toimii. Tulkaas tulhomonsterit ylös sieltä vedestä. Ne kuoli. God damn. Gargagoilit jo. No, hellhoundit ei tykkää vedestä. Gargoyles. Joo, täällä oli killbeastejä. Tätä tuu taas lasta eikä paskaa tästä. Eikö? Ei. I keep dying. Getting murderized by bullshit. Mistä sä hävisit taas jotenkin? Kohta. Miks sä ampuu flairillä VL? Miks mä en ampuis flarella VL? Voittajien valitsen. Mihin vittuun toi auto ei mennä tähtää? Ui. Hienoa teknologiaa jäähalkas. Kela kuinka kauan aikaa on totakin saanut askarilla Bildenginnelle. Piirtäen nuo kaikki viivat ja... Mm-hmm. Tää se nyt tinsku sillä kiroilee. Maketi. Niistä tien varmaan itse. Oli varmaan joku niistä kissoista taas vaikka. Pippuri, kun se osas kirotakin. Ai arvalemma. Olisiko nyt taas, kun mennään ne absoluuttisesti eri suuntiin? Tapoin ton yhden killbeastin. Murder Dead Beast. Gargoylit joraa taas tuolla jossain skyhitboxeissa. Ja tii kun ne tulee maahan, niin mä väistän piiloon, että se ei autoimaan meikäläisen suuntaan. Taisit löytää kaverit. Myöhästä jo. I am disease. I'm die. Thank you forever. Hello, Diana. I am die. Pelataan Bloodia täällä huonoista peleistä. Hirveä meteli taas kuuluu, meikälään ei enää normaalin tapa yhtään. Täysin autuaan tietämättä kaikesta tästä kaauksesta, mitä täällä tapahtuu. Kyllä.
Hello. I have arrived. Asetin sulle tule. You miss me. Jokaisella dynamiitilla. Why didn't you die? Ah. Oh, it's just me. Shall we? Mä haluan yksin mennä sen. Spooky. Spooky. Three spooky fight me. Joo, mä sen verran tota niinku tarkistin tulta siinä, että mä koeta sua ampua automaattisesti. Kyse ei olekaan tässä siitä, että sä tarkistat sun tulta, mutta mä en luota build engineen. What? How could you? Paha build engine on tehnyt sulle. Ikinä. Tekis mieli ampua napan laserilla sinne, mut... Hei! Ammuit mua. Case of point. Case in point. Tähän tuli näkymätön seinä. Mä en pääse sinne paikkaan, mihin sä menit. On oh, yeah. Mä pääs. Piti hyppiä kyykys. On turvallista tulla kolmarman tapoon ne kaikki. Ei oo turvallista mennä, mulla on 18 HP:t. Disco on ahead. Eikä tää nyt oikeesti oleta. Oletan, että me hardcore parkoudetaan täältä näin. Mä muistan, että missä se oli se. Ajattelin, mä kerkeisin sitä reagoida siihen ennen kuin se spavnaa se karkoili siitä. Ei se no tehdä, kun sulla on jump boot sitten. Never float your boat! Kyllä mä pääsin ihan ilman jump bootseja, mutta samaten kun mä hyppäsin sinne, niin sieltä tuli gargoyle spavnas ja veti vastapalloa tappoon, mutta... Fun times. Mihin suuntaan me ollaan menossa? Mikä takia mä tehtäisin takas sinne ylös? No reason to do such. Tää voi yrittää muistaa, että missä on se avain. Saatu jo avain. Siis mihin se avain menee? Sitä paikkaa mä tästä metsästä. Näinkö täällä? Niin jo täällä on avain. Oiko reitti täällä? Pääsee alas. Tänne missä tipahti se koko jäävuori. You know. I know nothing. You know nothing. Colomar Snow. Hello. Saatana. Miten sä onnistut satuttamaan mua? Ensinnäkin sun takana on lepakot. Ne oli nuo lepakot. Likely story. Taas mennään tätä samaa linjaa täällä, mutta ei mitään haju mihin helvettiin me ollaan menossa. I'm so confused. Confuzzled. Bamboozled.
Eikä se tonnekaan. Thanks for that. All right. Just kerkesin kääntyä siinä ja katsoa, se vaan länttäsit siihen. Bill Engine vaan päätti, että joo, se oli liian korkealta. No sinulla kyllä life scene silleen niinku normaali operointia varten. Joku ehkä vei sen just siitä sun nenäästä. Perhaps. Who would do this such a thing? Who would do such a thing? Who would be such a dastardly fellow? Mihin mä kuolin? I wouldn't know. Mä oon täällä kännissä tappeleen kämähäkkiä vastaan. Sain täällä semmoinen. Harmaa gragöili. Haluatko mä lopetan tän kärsimyksen vai haluatko vielä tehdä jotain? No jos mä saisin käydä hakemassa minkäläiselle napalmi launcherin. Sitä mä just vähän ajattelinkin, mutta mä ajattelin kieltää sen sulta kokonaan. No joo. 5, 4, 3, 2, 1. Sano sit. Äpain. Mä muutin mieltäni ja lähdin hakemaan Life CD:tä taas. Jääs mä tipuin alas. Koko ruljanssi uudestaan. No mut se on. Riittää. Mikä takia pääs suoraan tosta kentän alusta sinne. Perino. Eikö tässä mukaan pääset hyppää takaisin? Nope. Mä en tiedä koko taso uudesta. No kyllä mä pääsin hyppää tonne takaisin, mutta voin mä lopettaa tän kärsimyksen. Lopeta tää kärsimys. Muistin, minkä takia tää oli niin ärsyttävä kenttä, se oli just ton asian takia. Olis mulla pitkä historia Action Quake 2 jump mappien kanssa. Niiden sakka. Äsken me oltiin niinku siis tai räjättelemässä jotain niinku mannerlaattoja tuolla suurin piirtein nyt, että tuota meni taas. Jäähän seuraava tuota niinku leveli vois olla. How about a spooky mansion? Koska se aikaisempi taso oli secret-taso. A spooky mansion, man. No ei oo edes pelottavia, ne on vaan aikaa vievi. Just take time. Kaikki resurssit. Resurshogea. That's right. Is that true? Täällä nyt rupee löytyy Tesla Chargea pikkuhiljaa. Mä en ainakaan nähny sitä Tesla-kania vielä missään. Still coming. Perseiden kukkutti sua jättää. Oh.
ota sä tuon Dr. Pekka. Mulla oli vielä. Kyllähän sekin respawnaisi, jos haluat vaan venata siihen. Mulla on vielä 69. Tuossa on mun Dr. Pekissä. Nice. Nice. Nyt. Rupes olla aika vaarallista crossfirea. Jep. Siinä oli vaarallisen crossfirein ainekset. Crossfire! Been caught up in crossfire! Crossfire! Please don't kill me, kolmas lähti tulossa vastaan kukkain. Kukkaavasti. Joo. Siinä oli syy, miksi mä en käyttänyt napalmia äsken. Täällä tulee jotain haamu. Toi näyttää toi kuolema tai toi kummitus näyttää just semmoselta perus tota niinku jenkki teepaita kuolemalta. Chris's mansion. Yhtäkkiä joku extempore him karaoke täällä. Joka paikassa vaan hämäkkää. Vaikin heittää proximity pommia. Saatko sä tota hämähäkkiä avainta? Nope, cause I'm dead. Don't be dead. I have diseased. I have become diseased. I have become Death, the destroyer of video game studios. I have become Blood. You have become Caleb. Must go. Okay. Koko saatana kuljas. Mansionin aulassa. Goddamn ball game. That's why I'm home. He's right. I'm back, baby. Hello. Oh,
täällä omaa kivaa. Ei saa, että jollain sitä kivaa on pakko olla tässäkin. Arvoin, että sä et toimi co-op view, että näkisi toisen pelaajan. No, olisahan sekin tehtävissä, mutta... Kaikki on mahdollista, että tää vaan tarpeeksi mielikuvista. Hei, idiootti, tuu alas. Down here so I can strangle you. I need a key. Jää sinne ylös sitten. Tää on alu. Jos ei huvita, niin antaa sen olla siellä sitten. Siellä se joraa edestakaisin. Tää voi tulla taas yllätyksenä, mutta mä oon ihan helvetin sekasin täällä. No niin, nyt se suostu vihdoinkin tulee alas sieltä. Mulla ei oikein mitään fiksua asettamia tapelasta vastaan. I need a key. Timo, where the fuck did you go? I'm coming. I need a key. Tämä ei ole semmonen uutinen, mikä mä haluan tulla. Behind Not you. Not that way. You lied! Se tuli äsken alas sieltä, mutta sit se... Thanks! You're welcome. Ja kyllä, tällä kertaa mun kilkemi seuras sua niinku lukittautuneena siinä. I need a key. Ai vittu. Koko saatana. Paska taas alusta! Sitä sulla on avaimet. Bitch. Kolmarat murhaa, mutta jos jälkeen se vielä niinku siis haukkuu mua siihen kaupun päälle. Minkä takia mä edes pelaan kooppeleja sun kanssa? En mä tiedä. Verbaalia väkivaltaa ja kirjaimellista väkivaltaa se on. Pääseks täältä? Ei. Ei pääse. Joku sä oot keksinyt mihin me mennään? Sitähän on kakkoskerros vielä. Niin. Se on avain on siellä. Perhaps. Rehaps. Tuossa oli spider key paikka ainoskin. Yks irto käsi. Kaikki kasvua nuori Caleb tarvitsee. Mhm. Löysin dagger keyn. Jos kiinnostaa. I see. Selvä.
Niin, se nyt sit taas meni kään. Olikohan se siellä, missä se kummitus jumissa, niin eikö siellä ollut kans? No tää, siis tässä lounge huoneessa, jossa on isot ikkunat, niin tuollahan on... Täällä on tikariavain. Tajutko kuinka vähän toi niinku selitys kertoi mulle, mihin päin mutta se meni? Se mistä sä löysit sen avaimen? Täällä on tää iso alue. Täällä on. Tuolla. That's a lot of fat bastards. And rats. Good luck, have fun. Mä oon täällä Ghostbusterin haulikukossa. Melkein tapoin itteni taas vitu proximity miinuun. Because I am smart. SMRT. Perkeleen rotat ei suostu tekemään yhteistä. Bastard. Hat bastard. Okay. Burning bastard. Wow. Nice. Why? Täällä on fire key. Fire. Fire. Mitä sä ajattelit hoitaa tämän tilanteen, Kolmori? Mä oon tässä vaan gargoilin peittinä. Did it. I need a key. Shit. Well done. I need a key. You old bean. I need a key. Puuttu nyt pääkaloa vai? This looks like fun. Siinä on tynnyri. Haluatko sä pistää pommia siihen? En nyt oikeastaan, mutta... Son of a bitch must pay. Son of a bitch must pay. Voi sanoa, että mun naama eteen yhtäkkiä rysähti tommonen Bill Engine seinä. Ei vittu.
Missä, miksei mulla haulikkoa taas siunaan? Levelin on. Se on kaksi kuntumista, se on kaksi kuntumista. Ei vittuu! I'm so fucked. Get out of luck. Täällä on avain, jos kiinnostaa. Mä en pääse sinne, ennen kuin sä löydät reitin ulos sieltä. Well, I did. So come on down to Mika's get fucked. Amnitarium. What? En mä tiedä. Älä, älä koeta tarun logiikkaa näihin mun ramblingeihin. Asvalja saul. Käsi kuristaa mua! I'm going to die! Käsi kuristi mut kuolijaksi. Näpytyks sä Eeta? Kyllä. En näpyttänyt tarpeeksi. Where the fuck is the entrance to there? Vähän sijas on täällä. No nyt on täällä sen täällä niinku shortcut täältä alusta tonne. Huomattavasti pidemmälle, mutta... Mä tiedän lämmittääks se mua tässä vaan hirveästi, kun mulla ei oo mitään. I need a key. I need a key. I need a key. Out of guns. Hello, me. It's me again. Tää tekemistä tuolla oli minkään kanssa. I need a key. Päästäänkö me nyt tätä ollenkaan, kun mä kuolin siellä alhaalla? Mielestäni avaimen saan. I need a key. Siis tänne ei ollut se avain. I need a key. Nope. Oliko se pääkallon avain, minkä sä sait? Mä oon ihan varma. Ei näyttänyt logistakaan. Tää on sillä pääkallon avain. Niin, mutta tää pääkallon avain menee tänne alkuun. Joo. Näin. Jossain oli myös toinen ovi, johon se meni. Taisi olla muistaakseni siellä, missä aluksi mentiin sinne kellariin. Balls. Roi menee vaan no, vähän turhan esoteerisiä nää kentät. Hello. Kaikki on taas ihan hyvässä. Kuka sä olemme kaikki? Täällä on mitään Italian vikujaa. Tää hakee toiselta puolelta, jos aukee ollenkaan. That was for spider bullshit.
paljon helpompaa niinku siis kelaa jossain Doomissa vaikka silleen. Koittaa pysyä kärryyn niistä, kun on niinku punainen, sininen, vihreä. Paljon helpompi tehdä semmosia niinku mental notteja nopeasti, että... Tosta nyt ei välillä oikein niinku pikasella vilkasulla oikein tunnista niinku, mikä näistä tänne olisi tarkoitus olla. Oliks toi nyt hämähäkki vai oliks toi... hämähäkki vai daggeri avain vai... Mikä helvetti sen tulikaan? I need a key. Vai daggerhäkki? Ei niinku oikeesti mitään haju, mihin me helvettiin pitäis mennä. Tule pääsemään tätä chapteria, mitä menoo läpi. I need a key. Liekkihuone, joo. Niin, mikä on... Sulla on nuo... Right. Yes. I need a key. Tämä ovi vei. Sinne alku. Tää on kirjaimellisesti alku. Hei, täällä on. No helvetti se on. No täällä on se muunkin just. Shut up, nerd. Leave me be. Nyt me jopa tiedetään, missä se muunkin on. Me ollaan taas kartalla. I need a key. I need a key. I need a key. I need a key. Jäi. Pääs. I need a key. I need a key. Täällä. Täällä. Fucking amazing. Amazeballs. Irtopäät vaan popsa. En mä pääse, että se vaan menee ohi siitä. Joo. Tuu pois. Älkää. Ketähän toi nyt seuraa taas toi kuvakulma. Rupesin hukkumaan tuolta, niin siis mä en uskaltanut tulla pois täältä vedestä, kun mä olin silleen, niin kolmar on siellä taas viehumassa. Sitten mä rupesin hukkumaan, että no, mä oon pakko nostaa peken täältä. Ja saman tien, kun mä nostin pään sieltä veden pinnan yläpuolelle, niin sain haulikosta naamaan. Instant. Palaute oli välitön. Haluatko, että mä lopetan tän tason kärsimyksen? Täällä on exitti. Do it. Kiitos. Mulla ei vieläkään, mulla ei haulikkoa, niin mä en saanut haulikkoa, että ei missään ollut haulikoita pitkään aikaan. Niin. I would love to have one. Real Zeus. Nyt peli on silleen, nyt kun sä haluut haulikon. Nyt sä et saa. Oot sä Tomikanin, mutta ei sä haulikon. Tomikanikin ihan kuuluksia saa. Perkeleestä kuteen. Noniin.
tarpeeksi kauan aikaa kuin Vines, niin... Mikä on se sieltä? Sain haulikon. Pelin piti ekaa tappaa meikäläni ja sitten se antoi sulle se haulikon. Jees. Pitää pitää semmonen kauhun balanssi, kato siinä. Muskelen flareja menee. I have brain damage. Die away. Kill beast. Fuck off. Said fuck off. Rick off. Rick off Lord. Ei ole mielenkiintoisia katoamistemppuja, noin karkoilet taas. Thank god, diving suit, life seed, veden all. Erittäin käytännöllinen kombinaatio. Oli joku karkoili nurkassa itkimässä. Oli karkoli nurkassa poikittain, jala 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 wee. Missä kolmoraot mä en taas koko levelin alun jälkeen nähnyt susta niinku silmaastakään. Well. Hardcore parkeuraa tällä karkoilla perseessä. Mielestäni mä saan jätätettyä sinne. Nyt se ei suosta tule taas. Kaksi karkoilla. Nais. Ei ole niin miekki. Down here, bastard. Get down here. Se oli kolme karkoa. Nyt mä tipuin taas perin. I need a key. Mä sentään tiedä mihin tossa school key. Pitää hyppää taas tää perkeleen parkour täältä alusta lähtien. Ja sit videopeli vaan söi mun hyppää. Where is Mar? Where
Where am I? I am dead. Niin mäkin. Just respawnasin. Koska mä koitin olla ovella ja hypätä. Liian pitkälle. Liian... En mä tiedä. No, mä olisin liian pitkälle. Eikö se lepätin vähän liian korkeillekin? No teidäpä tädör. Teidör tädör. Lopputulos oli enempi tai vähän enempi sama. Fuck off! Jätkä näköjään kans fucked off. Siellä oli niinku avain, mut siellä oli myös vielä paskia siellä hengissä. Siellä on niinku monta kultistia ja gargoilikin on onnistunut tukea itseasiassa sinne väliin jotenkin. Hyvä yhdistelmä. Tossa sydämestä näin jo kaikki ne hyppy. Well, if it isn't my good old friend Hjalmar. Kukaan ei onneksi nähnyt mitään. No, mäkään en nähnyt mitään. Nothing to see here. Mä saan sen avaimen, jos lämmittää. Ei. Ei väkki. Ei vielä. Sain sen silti. No hyvä. Kyllä mielenkiintoinen tämä, että meikäläisellä kun tätä pingia välillä. Niin, tämä peli vähän... Käyttää sitä tekosyynä kaikkiin. Voin mä nähdä satunnaisiin kuolemiin, jos mä vaan yhtäkkiä kupsaha, koska mä mukamas pelin mukaan tipuin liian korkeeta. Tai sitten että mä tuun nurkan takaa ja ammun sua haulikolla naamaan. No se on nyt eri asia. Käyt sä hakee se avaimen? Juu. Tää parkourataan eteenpäin taas sinne, niin täällä on tää... Täällä alussa. Skullen kii. Oh. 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 I got the key. You got the touch. You got the power. No, nyt talous. Congratulations, mä heitsin talousta. Tulin takas, please don't kill me. Please don't. Jesus Christ, mä olin tommos pienessä satana kopissa jumissa tommosen käden kanssa sitten. Meidän on saada niinku sitä vegessiä. Se oli aika vaarallista. Itse nyt sinne ylös. Joo. Pysy sentään jonkun verran kärryltä. Ehkä niin sen... suurena yllätyksenä. Locked. Oven exittiin. Vittu vaan saa trappi.
There were zombies. Hello. Why hello there. Mitä sä teit tän koko levelin? Muuta kuin se, että mä ammuin sua haulikolla. Päin naamaa. Kuolin, koska... You were saying? Kuolin! Mä kuolin! Kuolin, koska... Splat. Lause jäi kesken. Olet tarvinnut muuta sanoa siinä vaiheessa. Se oli aikaisin tyhjentävä vastaus kyllä. Sanona, sä oot sä kolmarsin jälkeen ties. En heitä siis sisään, ei, vaan jolona dynamiitteen. But I will hurt you. I was going to die. Oli hyvässä suojassa jo. Minä vaiheessa. En ole koskaan tuntenut itseni noin halutuksi kuin äsken. Täällä on pari zombia perässä. Joo. All aboard the fail train. Kuolit sä taas? Ei kun mä tipun vaan sitä kyvistä. Täällä sun perässä. Kuolin aika mielenkiintoisesti. Mä en osaa oikein selittää mitä tässä tapahtuu. Pääsitkö sä jonkinlaisen slouppiin? Ja. Mä kuulin tolla lailla viime kentässä helvetisti. Mä oon aika varma, mä kuolin jonkinnäköiseen niin kuin slopin alkamiseen siinä. Tai se build engine janked. You build engine fuckery. Kyllä, I got janked to death. Mm-hmm. Nyt mä hieroon mun silmää ja tipahdin suoraan magmaan tossa. Kannattaa ottaa käsi pois hiireltä siinä vaiheessa, kun tulee tommonen pieni jenga tossa. Nah. This is not going well. Tervetuloa. Näköjään, ei mennyt sullakaan hirveen hyvin. Mä menin. Kuulitsä mitä mä just sanoin? Mulla oli kumpikin käsi kyllä. Niin. Tää oli just sama kurvi, mistä mä vedin tonne alas. Mut mulla oli sentään... Mä haluaisin tämmösen action replayn tehdä mulla tästä. Mulla oli sentään vaan niinku yksi käsi käytössä sillä tilanteessa. Mä yritin olla cool guy ja mennä strafe runningin hypyllä ja... Well, you fucking weren't. Never a cool guy. It's spiders. Life series, yeah. Shotgun shell there. Vaihetaanpa, mä käyn hakemassani. Do it. Parhaimmillaan tän pitäis mennä tälleen vuorotellen. Toinen vois kerää kenen resursseja tuon edet. Mut realityssa me kumpikin tiputaan alas. Yes, quite.
dubbidubbli. Teamwork. Se on fat bastard. Love layer. Oh god. Hands. Gargoyles. Voisiks perääntyä vähän sitten, mä en ammu sua? Sure. On. Tuloi napalma. It's been a while. Why? Yritän ampua jotain levakkoa siellä samaan aikaan. Meikään sitä vaan naamaa. Burns, burns. Toki toi flairin toi niinku siis kakkostuli on kyllä kova, mutta myös vie aika hyvin resursseja. Ikkili kostia. Ävillä hyppää on. Kyllä sulla on kesto. 104. Okei, no sit sanotti tätä onks. Siihen respawnaa healthia tuo. Enemmänkin. All done. Super armorits. Come on. Repair tai butthole. Must win. Siihen pitää heittää dynamiittia. Please don't kill me, Mar. Tadaa! You did nothing. Sitten tuonne ylöspäin mennään. Mentiin tosta tuonne alas, niin mennään ylös. Mistä helvetissä mennään ylös? No tää, mistä me hyvättiin tuonne reikään, niin täällä on... Jaa, nyt siellä räjähti jotain muuta vastaan. Elevatard. No tää auks. Tää ei ollu aikaisemmin auttaa. Meni vaan vauhilla sitä läpi. En joutunut build-jänkätyksi. Ei se kaukanakaan ollu. Mikäs helvetin meitä? Oh yeah, don't do that. Jos sulla on oma elämä on kallis, niin tuota en ehkä suosi. Vems the fuck.
Oi, menen hakemassa ton life seal. Taasko sitä ollaan eksyksissä? Mikä takia taas vaan niinku shortcut tästä näin? Se make sense. Haluaako ne oikeesti, että me hyötään tosta yhdestä kohdasta tonne ylös? Leap of Bulls. No kyllä sanotaan niinku vihollisia vissiin löystä. Mistä? Yksi karkakoil. Kragöil. Kragöil. Ennen muuten on taas meille jumping bootsia. Se on tullut meille jumping bootsia. Juu siellä missä meidän piti mennä crusaderitten läpi, niin siinä oli jumping bootsit siinä päässä. Niin, no eihän mä niitä saanut silloin ensimmäisellä kerralla, kun sä veit siitä mennessä. Excuse me, princess. Mikä sun plannista? No siellä, kun mä mietin sillä... Tuolla... Tällä... Minecartilla. Niin siellä on se sivukohta, jos oli niitä konkkariäjiä. Mä menen takas sinne ylös. Miksi sä teet tuolla? Mä hakin armori. Niin siis takas tonne. Niin ja täällä on sitten tuo toinen reikki. Tänne nä! I'm drunk. Siis nyt. Tynnyreitä. Big bada boom. A lot of zombies, zombambos. Zambambinos. Taas kultista ja pitkästä aikaa. Maran action spearbox. Safe. Dog now healthy. Dogpackis on takana. Mulla on täys. I'm fine. Mulla on vedessä sama aika kuin sä ammut konkkara. It's fine. Mitä sä kuulet? Mä kuulen. What do you mean? Tää oli tämmönen confirmation, että ethän sä kuulet. Kuulin vaan, että mihin sä kuolit. Mulle kysymys, että... I hope not. Hyvää kommunikointia, tiimi. Kiitos. Mä väänsin jonkun vivun. Täällä on oikeastaan vedessä ovi. Joo. Mulla oli pakko käydä hakemassa happea, kun mä menen sen satanaa hukkua taas. Mm.
Ei ollu lähelläkään. Auttu mulle. Ulia, ei oo. Se on tässä aika montakaan ragoilija. En voinut ampua, koska kolmar oli siinä vieressä ja sitten pystyi vaan seuraamaan. Dynamit lähestyi, mutta mulla oli täydet armorit ja täydet HP, niin se tappanut mulla. Mä en ensin alas sieltä. That went well. Amazing. Tätä löytyy, niin kuin, mitä enemmän pelaa, sitä löytää enemmän tämmösiä maagisia tapoja kuolla tässä. No mun pitää käydä vetää taas tähän saatanan lenkki täältä kokonaan päästä. Mä tarviin jumping bootsista. This game is asshole. No, hyvä videopeli, mutta still an asshole. No, saapa ainakin tehon synkään hakemassa kaikki nuo aseet vastakasi. Same. Takasta kuristi. Täällä karkoilipileet. Siellä oli just sen ylhäällä. Hyvät karkoilipileet. Voi pakko vetää vähän rauhallisemmin just siinä kohdassa, että me ei mutually assured distractata toisiamme siinä. Huolin sit sieltä. Ole hyvä. Arvostan. Tunnu alas sieltä sinä, Saameris. Keripukin kolmas kives. Ja sit mä vitun failasin sen vitun hypyn taas. Jes, mä en edes kuollut täällä alhaalla. Näis. Mielenkiintoista. Pääseekö tää mukaan jotenkin ylöskin? Vai? Tipuin tänne magma helvettiin, mutta... I died! Mut en kuollut. I am quite alive. Oliko sulla jumping putsi käy? Ei. Tai siis on. Oli. Ei oo enää. Niin, mutta siis sillä oli päällä se. Joo. Just checking. Tää tekee päässä tekemään. Minkä takia tää on niinku ite meitä, tää on Tomikanikin täällä, jos sä tee pääsemään sitä ylös. Joku solarikko pitää räjäyttää auki, että sinne pääsee. Ei näytä olevan. Otappa tuostakin nyt sitten selvää. Suottaapi olla olevan. Se on aika kova, jos sä saisit viimeistetä tuotan kentässä näin. Mä kuulin yhdesti tuossa, kun mä usein oli puunnet tänne konkkarimiehiä ja ne päätti vaan suoraan, että hei. Mä sain kaikki patsi
yhden ja sitten Build Engine päätti, että hei, sä oot Slopiso. Eli me molemmat kuoltiin samaan aikaan. Taistellaan samoista resursseista. Mä annan sulla kato vähän etumatkaa tässä näin. Itemit kerkee respawnata. Kiitos. No, ei se auttanut, mä en väifellasin hypyn. Taas vaihteeksi. Menit taas siitä kurvista alas. En, tällä kertaa se oli se hyppy sinne toiselle puolelle. Build engine hyppyjää, la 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 la. Ei se varsinaisesti hyppy, ei siinä hypys on mitään vikaa, mutta se on toi niinku siis perspektiivi bullshit, mitä taas Build Engine on. Toi perspektiivi on, menee välillä tolleen vinoon. Se on vähän vaikea mennä sanoa silleen, mistä kohdassa aloitat. Aloitat sen hypyn oikeasta kohdasta vai et? Ja no, yeah. Yleensä vastaus on, että et aloita hyppyä oikeasta kohdasta. Et fuck. Sitten vaan kuolet. I'm die. Thank you forever. Voit käydä hakemassa bootsit. Sitten mä ajattelin käydä vielä hakemaan sen superarmoa. Bong! Superarmo. Vai kolmar, vai! I can't believe you've done this, Mar. I'm alive. Joo, se on sama monttu, missä mä olin. Yeah, good luck with that. Koska mä otin healthy packin tuolta. Ja. Mitä sä ajattelit tehdä asialla? Ja mulla ei ollut se jumping bootsi käytössä. That's why mä tipuin. Mä huomasin. Mä seison sun takana ja katoin, onko sä juoksit siitä ja vedit ihan normaali hypyn alas. Aivan sä cool guy. Like the true hero that you are. Niin se on taas satana kauan kestänytkään päästä takas tänne. Round 2, cultists. Cultists. Well. If it isn't the invisible cult. Tää siinä on boysia taas katsoa. No joo. Luin kaikki boysit taas. Taas vaihteeksi. Ehkä mä pakko sanoa jopa, että mä tykkään sieltä TV-sarjasta enemmän sieltä sarjakuvasta nykyään. Molemmat on hyviä. Myönnettä, se on se Karl Ulpani. Se on aika kova. On siitä tehty monta muutakin hyvää muutosta. Hirveetä hardcore parkouraamista koko ajan. Ja koska Build Engine, niin... Perkele, mitä tuossa näyttää? What the fuck?
onnistuin siinä hypys. Pille Enkinen sanoi, että mä olin slopis mukamas. Get slowed. Rupee kuulostaa päivältä enemmän Mario Makerilta. Mario Maker 2:ssäkin tuli niitä sloppeja ja sloppit rikkoo sen koko Enkinen ihan totaalisesti. Melkein kaikki Mario Maker bugi mitä tuli, niin taas loppuu sitten. Jonkin asteen loppuu sitten. Menit sä tänne ihme Spider-temppeliin asti käy. Siellä on, täällä on ehkä räköä. Harmaa räköä. Mä oon vaan kyykyssä ja aamulla konkkareilla on mulla sitä. Lord Bearing tarjoutu. Osa sun perään. Helvettiä, yskittää samaan aikaan. Toivottavasti saat sen tämän striimisen kuitenkin. En kerenny. Tää aina kun menee slopeen, niin pitää olla jump booty aktiivisena. Mä voisin lopettaa tän kärsimyksen, jos sä haluut. Oota, mä katon paljon kun mä ois varmaan noita. Otetaan ton TNT:n. Mene sinä siellä mun takana hiljaa. Ja hakemusa vain amukset täyteen. Ihan ne sekunnin päästä. Ei likely story. All right. Good. Hey, she bitch. Näetkö sä toi ikkuna tulla? Häh? Tuolla ylhäällä ikkuna. Mitä siitä? Ei tää kynä mitään sinne. Älä liiku mihinkään mulla. Luulet sä mä saan heitettyä kynä mitään sinne. Käytä tota aika dynamiitti. Mulla on aika dynamiitti. No siis panat hirreen oikeeta ja sitten heität sen dynamiitti. Kun se pomo on tuolla sisällä. Ja voit loppu dynamiitti. Kehittävä bossi taistelu. On. Jos se ei lähtenyt tota mihinkään, niin kyllä se kuolee sinne. Tai sit me vaan tuhlataan kaikki meidän resurssit tässä näin. Tästä tyyliin ensimmäinen kerta, kun me osuttiin siihen. Me
Eppä tehdä vaan se oppa syntyy. She bitch. No hyvä, että me tuhlattiin kaikki meidän itemiset tossa. On meillä konkkareita sun muuta. Ei oo paljon ammoa saa. Ihan samaa. Tää on piaspi on koko muutenkin täältä ilmiöpäsä. Build engine fuckery. Spider. Bigger spider. Se hämähäkki kuolla. Would you kindly? Muuten kestävä hämähäkki. Niin, ensimmäinen alkaa. Hurei! Hurei! Tuo kyllä heille popomo, jos ne saa ne kaikki menemään sinne sisälle. Joo, kyllä me saatiin kaikki menemään sen sisälle, mutta me ei osoittu siihen niin pätkääkään. Koko operaation aikana. No. Eikö tossakin ollut joku... Joo, on. Ishmael. Episode 2 ending. Mikä meidän pitää katsoa? From the YouTubes. Yes. We must. Mä en tykkää tästä episode 2 niin paljon. Joo, ei se hirveän hyvää ole kyllä. Se on huomattavasti paskempi toi Episode 2 verrattuna siihen ensimmäiseen. Ihan niinku heittämällä. No contest. Oh no. Ei sankari. A true hero for the cause. Forgive me, old friend. Gratefully, I say unto you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. That is how we get our magical powers. Mm-hmm. By eating the hearts of the young and the old. Huomattavasti huonompi episodi kuin mitä ykkönen. Kyllä. Koko aika tulee tommoista niinku sitä niinku siis en nyt välttämättä sanoisi noin niinku siis
paskoja, yksi kantaa niinku siis paskoja mappeja olisi ollut tossa noin, mutta vaan välillä niinku tota. Meitä vaan aika kuri tuo Biljankki. Niin, Biljankki kuuluu asiaan, mutta siis niinku mietin no, joo, en, mutta enimmäkseen tota just mapin rakennusta just silleen, että vähän ei ollut semmoista niinku hirveän hyvää flowta kaikissa noissa kentissä. Ei, varsinkin että kumpikin etsii, että mihin meidän pitää mennä nyt. Niin se on nimenomaan vähän osa sitä flowta, koska jos sä teet sen hyvin, niin se on yleensä aika, tai jos sä teet niinku mappeja hyvin, niin se on aika selkeä yleensä just se, missä sä menet mihinkin. Ja todennäköisesti niinku siis näyttää sulle sen, mikä on se tota este siinä, tai niinku siis mikä on se seuraava. Nyt sä meet tästä, mutta tässä on tää, ja sit sä meet toiseen suuntaan, ja todennäköisesti ehkä vähän backtrackkaat siinä, ja sit aukeaa taas seuraava siinä. Niin eteenpäin. Oli sentään tuli tommonen platformeri-episodi enemmän. Onneksi myöhemmät ne ei ole niin pahoja. Niin, mä olisin sanomasta. Muistaakseni paranee kuitenkin niin kuin siis loppuun päin mennessä. Joo. Taas tuosta dipistä. Ja se siitä. Nyt sä oot sen perjantai jo. Kyllä. Unohtanut ihan kokonaan. Katsotaan, jaksaako viikonloppuna askarilla paskarilla. Ihan normaali tyyliin, I promise you nothing and deliver less. Varsinkin nyt vielä vähemmän, koska tarvitsee jonkun toisenkin valjastaa siihen striimiin. Mutta viimeistään maanantaina, jos ei muuten. Joo, ehkä sitten me saadaan Kolmar Cam. Niin, se on ihan susta kiinni. Meikäläisellä on ihan valmis. Viritelmät sun muut on ollut valmiina. Ei vaan muista, kun pääsään välillä pistää sitä päälle. Mm. Sama tyyli, joku teens, kuka haluaa nähdä Kolmarin naaman siellä. Niin mä en tiedä, onko se mikään hirveän korkea prioriteetti. Joo, ei. Ehkä kissat on kyllästynyt katselemaan mun naamaa. Ehkä se haluaa, että ne kissat säikähtää, että se voi rauhassa kattoa välillä. Totta tuokin. Ei kai siinä. Katsotaan. discord.gg/nelinpeli ja niin eteenpäin. Nelinpeli.com, siellä se Biljankkikin on. Hyvästi. Kolmas sana, hyvästi. Mä odottin tässä nyt panemassa jo nappia. Mulla tuntuu, että mä en voi sanoa tähän enää mitään parempaa. Kolmas sana, hyvästi. Kolmar sanoo hyvästi.